Eli tässä on tämmönen tilanne, että pari vuotta sitten asennettu parketti, niin siitä on pintaviilu irronnut tuommoitti noin. Ja nää tulee aina esiin selatti, kun on pakkasta ja ilmankosto, jos laskee, niin parketti kuivuu nopeammin tästä pinnasta kuin tuolta alta ja se viilu käpristyy ja nousee irti. Tää korjataan semmoista, että pistetään tonne liimaa alle ja paino päälle ja sitten se on valmis. Tää täytyy ensin suojata tämmöisillä teipeillä, koska mä liimaan sen tommosella epoksilla, mikä sit, jos sitä menee tuohon lakkaan, niin sit menee toi lakkapinta piloihin. Nyt kun tehdään vaan tää korjaus eikä hiota ja pintakäsitellä, niin täytyy olla vähän tarkempi. Sitten jos tehdään hiontoa ja pintakäsittelyä, niin sitten tämmöiset korjaukset voi tehdä vähän roisimmin. Sitten siihen vorataan pari reikää ja ne on parempi vorata ne tommosen tummempaa syypohjaa, niin sitten ne on helpompi paikata niin, että sitä ei huomaa sitä. Sitten pistetään tuohon irtonaiseen viiluun vielä teippi päälle. Sitten me painetaan tuon poranterä uudestaan läpi noista reijistä. Sitten on tämmöistä 2 komponenttia epoksia. Meillä on hyvä täyttökyky, niin tätä laitetaan tonne alle. Ja sitä voi vähän pumppailla tuossa. Huomaa, että sitä on mennyt tarpeeksi. Liikaa ei kannata laittaa. Sitten paino päälle. No sitten otetaan teippi tästä varovasti pois. Parketeihin ei ikinä saa teipata muuten mitään. Jos se teippi on maalarin teippikin kauemmin, niin se palaa tuohon lakkaan kiinni ja sitten siitä lähtee lakka ja puusäleet ja kaikki pois. Sitten noin reijät porataan auki. Sitten noin reijät täytetään tommosella puumavahalla. Ja niihin me vetää. Ylimääräiset rahnutetaan tämmöisen kanssa pois. Valmis.